päivää. Minulla on niin kamala päänsärky. Niin kamala päänsärky ja huimaakin ja on kauhea jano ja... Etkö sinä nyt puhetta ymmärrä? Minulla on niin päänkipu, kamala on ja jano on ja huimaakin, että voi vanhaa ihmistä näin. Ettehän te mitään ymmärrä. Joo, hei vaan. Onko sinulle joskus käynyt näin, kun olet matkailut ulkomailla? Olisitko tarvinnut apua suomen kielellä? Meillä on yritys MAPU, matkailijan apu. Yrityksemme tarjoaa sinulle suomenkielistä sairaanhoitajapalvelua, joka on aseptista, hygienistä, tuttua ja turvallista, samanlaista mihin olet tottunut kotimaassa. Päivää. Päivää, Hulda. Minä olen sairaanhoitaja. Päivää. Kuldalla on tänään päänsärky, kova särky on päässä ja huimaa ja on niin kamala janokin, että voi kun vanhaa ihmistä, kun minä olen 86 vuotta täyttänyt, tuli sieltä pitkän matkan päästä Suomesta, tulin tänne Taimaaseen ja oi että nyt on Huldalla kauhea päänsärky, ai kauheeta. Oletko sä oleskellut liikaa auringossa? Auringossahan täällähän koko ajan aurinko paistaa, ei sitä voi välttää. No, oletko muistanut suojata päätä? Onko ollut huivi tai Huivi on kyllä usein minulla päässä välillä aina. Kyllä otan sitä pois, kun on välillä niin kamalan kuuma täällä näin, että hyvänen aika sentään. Täällä on kyllä niin kuuma, että oletko sä muistanut juoda kunnolla? No en minä nyt oikein muista. Kyllä minä ainakin tuossa jonain päivänä muistan sen vesipullon sieltä ostaneen sieltä kaupasta, mutta minulla on tuo muisti vähän huono, kun minä olen jo 86 vuotta täyttänyt. Tulepas tänne, mennään tänne toimenpidehuoneeseen, niin katsotaan, mitä sinulle kuuluu. Voi että kun on niin mukava, kun saa tätä palvelua ihan kotimaisella suomen kielellä. Olen niin kyllä tyytyväinen nyt tähän palveluun ja olokin on jo vähän parempi nyt sitten, kun on saanut sitä nestettäkin juoda. Ja on kyllä niin mukavaa. Nyt on mukava viettää tätä Taimaan lomaa kyllä. Kiitos kovasti Hyvin vaan. sujui kaikki ja hyvää jatkoa ja tänne voi palata takaisin, jos on tarvetta. Kyllä, kiitos kovasti. Kiitos Hulda ja hei hei. Hei.